No mä annoin teille samat kopiot, mikä mä sain itelleni. Okei, okei. Ah, täällä oli oikein... Occupy no. Money Movement. Suomi liittyy EMUun ja niin poispäin. Tässä on 10 syytä irtautua EU:sta. Tässä on kaikenlaista hyvää tota infoa, mutta tässä on niin paljon tekstiä, että on tosi vaikea käydä läpi. Joo. Täällä on radiossa luettava osuus kehyksessä. Tämä on aika pitkä teksti. Okei, okay. No luetaan. Hei, ota taustamatta pois. Tämä on informatiivinen. Tämä siis tuli joltain kirjeellä meille. Hei, elämmekö unessa? Täällä on yksi äijä alavuudelta Etelä-Pohjanmaalta, joka siunailee nykykehitystä. Oletteko te siellä kuinka nykykehityksen vastustavia miehiä? Tehän olitte TTIP-vastaisessa mielenosoituksessa esiintymässä. Samaan aikaan siellä oli Nyt saa riittää mielenosoitus, jonka seuraava mielenosoitus järjestetään 4.9.2014. Itse heräsin tähän nykyiseen menoon viime syksynä, kun Doc Ventureksen aiheena oli raha. Siitä lähtien olen enemmän ja vähemmän yrittänyt tiedottaa, mitä raha on. Yksi ratkaisu olisi päästä irti EU:n kahleista ja alata laskemaan liikkeelle omaa rahaa, esim. Suomen omasta keskuspankista. Nyt kun me maksamme yksityisille bankstereille korkoa yli 2 miljardia euroa vuodessa heidän luomastaan rahasta. Tämän vuoksi kannattaa muun muassa äänestää itsenäisyyspuoluetta, joka ajaa eroa EU:sta ja eurosta. Suosittelen ihmisiä tutustumaan muun muassa Talousdemokratia ry:n kotisivuihin. Täten pyytäisin, että räppäisitte kaikesta mahdollisesta, joka saattaisi herättää ihmisiä. Okei, okay. No niin, siinä oli tommoinen pieni, ei ole edes maksettu mainos. Joo, tota noin, niin, ja sitten tässä on aivan järkyttävä lista freestyle-aiheita. No, joo, tässä onkin. Kaikki sanat kyllä on mulle ihan tuttuja. Joo, sillä... täällä on kyllä paljon GMO-ruokaa, Bilderberg-ryhmää. Pakko sanoa, että mä muuten kopioin ton Bilderberg-ryhmän asiakeskustelun. Asialistaan mun tietokoneen sinne samaan teksturiohjelmaan, mihin mä oon kirjoittanut mun riimit. Niin sillä sekunnilla mun MacBook kaatui. Ja sen jälkeen se ohjelma ei ole enää kertaakaan auennu. Et mä veikkaan, että tää on hyvin, hyvin vahvalla pohjalla tää homma. Ja MacBook on tässä vahvasti mukana. Mut onks tässä sitten semmonen vaara, että nyt kun me mainitaan nää aiheet tässä, ne Yle kaatuu? No, en mä tiedä. Mä en tosiaan, kun mulla ei ole mitään ultimaattista totuutta mihinkään. Mä vaan kohtaan asioita ja toimin niiden pohjalta ja mun kone on kaadettu. Ja jos joku meistä puuttuu huomen töistä, niin se ei oo kipeenä, vaan jotain on tapahtunut. Baxterit on kaapannut MC Kosolla. Se on juuri näin. Okay, tässä on aiheita, me voidaan ottaa näitäkin johonkin freestyliin ehdottomasti. Kyllä. No en mä tiedä, voin mä laittaa biitin, haluaisin freestylla samantien. Nää kaikki on aika painostavia aiheita, tos kiva heitellä niitä. Kuitenkin ollaan EFK-ohjelma, mutta halutaan myös valistaa. Eli otetaan näitä johonkin freestyleihin muutamia täältä mukaan. Näin me tehdään. Mutta jottei nyt menisi liian painostavaksi, niin odotaas tähän väliin jotain tämmöstä. Lyömättömät. Solonen, Kosola ja X-Mies. Yle X. Satunnainen valuutta. Euro. Voin antaa muutama neuvo, et nyt oisko hirveen paha, et ruvettais keksii ihan meidän omaa rahaa. Esan pankki on ainut mitä meidän valtio tarttii, eli siis ottakaa vaan lainaa, niin Esa rupee grindaa. Eli Iivari soitti meille. Kyllä, halus freestylea vesisateessa harjoittelusta, pesäpallosta, koulujen alkamisesta ja kutoselle menemisestä. Pitäisikö meillä on ne kirjeetkin vielä. Otetaan ne ja sitten sä hoit meille sieltä kirjeestä aiheita ja... me Kosolan kanssa tässä toteutellaan. Oore, tehdään näin. No niin, pistäs joku biitti sieltä. No niin. Todellakin. Vaikka satais vettä, niin Iivari hilvesti ei vaan mindailes. Tulee jopa vesisatees paikalle, silloin kun pitää reenaa ja pelaa. Se on aina valmiina venaa. Joo, ja sit kyllä kannattaa vetää hyvin. Mult meni vissiin noin laput ohi tai yli. Enää missään lappuja. MC Kikidi K. Satkuja. Täältä sain sen mun käteen. Yritän lukea siitä niin, et jopa omat silmät näkee. Tyylit ei oo ikinä ankeet. Vähän niinku rahavalhe. Rahavalhe, RC-suoli jatkaa. Pesäpallo on hauska laji, se on täyttä faktaa. Joo, mä muistan kun mä palloin silloin nuorena diilasi. Mäkin pelasin pesän paljon Iivari. Joo, ja sen sä oot väärän lukkari. Mä veikkaan, että tulee vielä
koko joukkueen tähtipelaajaa. Ja mäkin olin nuorena koulu alkamisen ei niin hillitty venaja. Mut sit siinä oli loppupeleissä aina hauskaa. Mä muistan frendejä, jotka pystyi päiviä maustaa. Ne, jotka kertoi meille hauskoja läppiä. Niittenkaan alettiin silloin kuuntelemaan myös räppiä. Mä haluun Nokia N-Gage puhelimen äkkiä. Teenage Mutant Tom of Finland. Tavalla aiheen ihan nättiä. Kun tää se on sellainen esimerkki. Siit tuli vissiin postimerkki. Seppo Räty, Spede Show. MC Kikedi koolla ei ikinä oo Spede Flow. Ei oo Spede Flow vaan se on makeeta. Joo mä muistan harjoittelu vesisateessa joka oli sakeeta. Ei ollut helppoa, sitä tuli paljon. Joutu lukkarillekin pesäpallon heiluttamista tarjoo. Sanoit sori mä huitasin sua mainolla poskee. Se tulee viikon verran koskee. Sille ei maha nytte mitään. MC Solonen ja Kosolle täällä nyt vähän ääntä pitää. Todellakin ja Esa Laina too. Mitä pesätyyli, pesäpallotyyli tulee, niin mä aina kentällä aina oon. Käyt vaan sun koulut hyvin, niin sit voot vaan like a boss. Ja siitä eteenpäin ja muut miettii, et mikset tekee näin. Oh, vähän niinku repesorsa kentällä, mutta ei todellakaan repe näin. Teenage Mutant Tom of Finland eli Suomi. Jos se ois joku puoli, niin joutus valita se puoli, koska mäkin olin Teenage Mutant Finian fani, kun mä olin nuori. Ja nyt sitten tulee uusi leffa, Tom of Finland, jätä kyllä tsekkaamatta se peffa. Joo, ei se välttämättä huono, mut nyt mä passaan MC Kosolalle vuoro. Hävitin mun aiheeni, mut ei siin mitään, onneks täältä mä taiteilin shoutboxista. Uusi juttuja, mä näen täällä vanhoja shoutbox-tuttuja. Ne voi sanoa, että tähän freestyle-pinoihin. Mä oon samaa mieltä, kun tää lukee Iivari, oot mun idoli. Mä oon todellakin sitä mieltä, jos meillä on lähellä pesiskenttä, niin nähdään siellä. Nähdään siellä, sä tuu pienää tolla lailla vielä maneja. Yle X:n kautta tullu sulle faneja. Tää jengi toivoo Iivarille jotain omaa fanituspaitaa. Nyt on asian laita. Just sillä lailla, että niitä aletaan painaa. MC Solon se ääni meinaa pettaa, joten se vaihtaa. Vuoro Kosolaa vai miten tässä tehdään? Kaikille erittäin hyvää kesää. Eli kun tulessa, MC Solonen hengailee jossain töiden kupeessa. Ja ottaa vuoro kun ei kelpaa. Te ootte muuten kaikki meille hyvin paljon rahaa velkaa. Tää on vaan läppiä, mitä keksii yhtäkkiä. MC Solonen studiossa tosi nättinä. 20 päivää työtä putkea on tehty. Ja edelleen hyvin on mennyt. Kiitos. No niin, se oli. Siinä oli vähän rahavalhetta ja talousdemokratiaa ja pesäpalloa, kaikkia mitä suomalaisen kesään kuuluu. Kyllä, ja noin kaikki kun yhdistää, niin siitähän tulee aikamoinen soppa. Tuommoinen soppa se oli.